Ketkä jaksaa vastustaa tämä pyykin pesua? Ei tule yhtään mitään tästä hommasta. Ei sitten pätkän vertaa. Uusi kone ja tuossa on lopputulos. Vuotaa vettä pohjasta. Ja täällä on ihan kuiva tämä vesiletkun se sieltä vuonna. Kyllä se meni vaihtoon tuo kone nyt heti. Mistä tää pystyt pois sen? Ensimmäisen kerran kun mä laitoin sen ekaa kertaa päälle, niin se löi vikavirtasuojakytkimen pois tuolta sähkökeskuksesta. Toisen kerran kokeilin, niin vuoto jatkuu, mutta ei lyö vikavirtasuojakytkintä pois. Pitäisikö se ottaa toi töpseli tuolta?